Sen verran hiilillä kävelyn historiasta en lähde kertoa mistään Intiasta, koska en tiedäkään, mutta ihan tästä tiimistä. Eli tää on tällainen nopeasti tai sanotaanko lyhyestä virsi kaunis kekänne. Jos jollain tytöillä tai pojilla on sukkahousuja, sukkanauhoja, mitä ikinä, ottakaa ne pois. Hengät, sukat, kääritte kaikki lahkeet valmiiksi, koska siinä vaiheessa sitten kun te olette tuossa jonossa lähtemässä käveleen, niin siinä ei enää arvota. Eli se päätös siitä kävelemisestä tehdään nyt ja siinä vaiheessa kun on kengät pois ja housut rullattu, niin siinä vaiheessa tiedetään, että kävellään. Sen verran voi sanoa niin kuin ihan lohdutukseksi, että hauta ei ole mikään sikailu sillä lailla, että kaikilla palaa jalat ja tämä ilta menee pilalle. Se ei ole tarkoitus. Toivon, että jokainen teistä, koska te olette yhteistyön mestareita, se on nähty jo viimeisen 2 kuukauden aikana, kannustatte kaveria. Eli välittäkö siitä, että olette päättänyt, että kävelette ton 5 metriä ja te teette sen ja that's it. Älkää ruvekko siellä hyppiin, koska silloin teille nauraa kaikki. Jokusella varmasti palaa jalat, mutta en usko, että kellään palaa niin pahasti, ettei pystyisi tänä iltana käveleen. Me ollaan testattu sitä monta kertaa. Ekolla kerralla vähän palo, on ollut ihan ok.